Tervehdys, minun nimeni on Janne Lappi ja olen tänään kertomassa teille uuden taimikon muodostamisesta. Ja kaikkihan lähtee siitä, että meillä on avohakattu metsä, jonka jälkeen sille alueelle suoritetaan maanmuokkaus. Ja yleensähän maanmuokkaus tehdään kaivinkoneilla. Eli sillä kaivinkoneilla tehdään laikkuja tai mättäitä sinne alueelle. Tai sitten yksi vaihtoehto on äestys, jota käytetään kuivimmilla uudistusaloilla. Ja näitä mättä tehdään semmoisille vähän rehevimmille alueille, jossa on suurempi riski heinittymiselle. Ja laikutus on sitten kuivahkoille kankaille tai tuoreille kankaille. Ja sitten kun se maanmuokkaus on tehty, valitaan sille kohteelle sopivat taimet. Ja yleisimpiä Suomessa istutettavia taimia on kuusi, mänty ja koivu. Mutta myös jonkin verran istutetaan esimerkiksi tervaleppiä tai lehtikuusia. Ja männyt istutetaan yleensä kuiville kankaille tai kuivahkoille kankaille, tuoreille kankaille ja lehtomaisille kankaille käy sitten rauduskoivut ja kuuset. Ja taimilajiakin on erilaisia, eli paakun koko vaihtelee se istutustaimissa. On pikkupaakkua, keskipaakkua ja isoa paakkua. Ja yleensä isopaakkuissa on isompi se taimi, jolloin se on parempi reheville kasvupaikkoille, jossa on suurempi heinittymisen riski, jolloin ne etukehuu sinne heinikon sekkaan. Sitten siirrytään itse istuttamiseen. Istutushan tapahtuu nykyään hyvin pitkälti pottiputkella, joka on erittäin tehokas ja onnistunut tapa istuttaa näitä paakkutaimia. Ja myös nykyään käytetään hieman kuokkaa istuttamisessa. Varsinkin semmoisilla kohteilla, johon ei ole tehty maanmuokkausta, vaan siinä kuokalla tehdään itse ne istutuslaikut. Sen istutuksen jälkeen seurataan heinimisen tarvetta. Eli jos kohteelle kasvaa paljon heinää, niin sitten taimien ympäriltä on hyvä käydä poljamassa heiniä matalaksi 2-3 ensimmäisen vuoden aikana. Ja heinimisen jälkeen tulee sitten taimikonhoidon arvioinnin aika. Eli lehtipuuvesakkoa rupeaa kasvamaan sille alueelle. Ja siinä taimikon hoidossa raivaa sahalla yleensä tai sitten manuaalisesti vesurilla käydään poistamassa ne istutettua puustoa haittavat lehtipuuvesaat. Taimikon hoito saattaa rehevimmillä kasvupaikkoilla joutua tekemään 2 tai jopa 3 otteeseen.